työmaalla taas ja sattui niin hyvää tilanne, että sain kuvata kuorman purkua on nyt luvassa. Eli kattovuopia nostellaan rekaan purkuun. Perävaunussa on muutamalla vaan kerkesi jo tähän tuua, tähän välivarastoon tuon näitä ja sitten siirretään tuonne lopulliseen paikkaan, kun ei sovi yhtä aikaa. On ahtaat paikat näillä työmaalla niin kuin yleensäkin, niin ei. Varastoalueita on vähän ja sitten tuo liikenne on aina näissä työmailla monestikin, että sitä joutuu vähän väistämään näitä. Mutta saadaan kuitenkin hyvin purettua, saatiin rekka tähän pihaan mukavasti. Joo, täältä otetaan tosiaan peräkärjistä lavoja on meillä. Kattohuopia tai tällaista tuota keraa, mitähän tuo nyt onkaan, kermiä sitten tuo. Pikkeikö siinä on sitten tuo yksi pari lavallista näkyy olevan tuo. Sieltä on aika helppo on, kun pääsee suoraan tästä ottamaan, niin nämähän on ihan easy peasyä. Mökkelikki on vähän tämän tie, että on aika hyvin kelemutettu ja kyllä nämä lavaat, että kun ei hurjastele, niin näissä ei ole kyllä mitään hätää, että nämä pysyy kyllä mukavasti. Tilalle tullut sitten nämä niin kuin loppusijoitukseen sitten tuossa. Ja nyt peruuttelen näitä vähän tänne. Tänne välivarastoon tässä ajelen. Piikissä hyvästi. Sitten jos esimerkiksi ikkunoita on, niin niitä pitää vähän varovammin kuttua. Se on tuo lasi aika särkivätä, vaikka hyvin ne on nykyisin ollut pakattu. En muista, että olisi yhtään ikkunalavaa koskaan särkyä. Mutta ainahan se pitää olla varovainen. Talvella varsin, niin on sitten liukkaat piikit ja liukasta muutenkin, mutta nyt kesällähän tämä on ihan niin. Ei oo mitään ongelmata. Ja näin tosiaan, tähän sattui kyllä niin hyvää purkupaikka saati, että ihan suoraan pääs purkamaan. On ollut paljon huonompiakin purkupaikkoja. Leveäkatu on tässä, tai tämmönen työmaa-aluehan tämä on, että tämä katu on. Elementtirekat ajaa tästä aina välillä. Katsotaan, joutan väistämään niitä poikennus. Pikkusen on näitä monttuja tässä, mutta ei anneta sen häiritä.
tämä muovi, mikä tässä on näissä lavoissa, niin se on kyllä aika hyvää. Se pitää kyllä tuota. No, että sivuuttaen. Kun ei aja kovasti, niin se on sivuuttaas heilumiseen, niin se kyllä pakkaattaa sen, että ne ei kyllä yleensä ole. En muista, että näitäkään lavoja olisi kaatunut. Jos tuo reppee, niin kun ne on pystyssä nuo rullat, niin sittenhän se kaatuu kyllä. Eihän ne rikki mene. Sitten ne joutuu vaan keräämään ja laittamaan toiselle lavalle. Eihän siinä sen kummosemmat. Kannata siitä sen murheellisemmat huet. Vielä vähän